Yes. Moi vaan kaikille, Meikäläinen Master. Ja moi, Meikäläinen Glyffi. Me pelaillaan tänään, mitä me pelaillaan? Me pelataan Hide and Seekia, Hive MSS. Ai. Joku hyppäs mun päälle nyt. Mitä? Aika ikävä. Mä koitan täällä etsiä hyvää piilopaikkaa. Mutta täällä ei oikeastaan, kun mä oon niinku normaali puu. Täällä ei ole normaalia puuta missään. Katsotaan. Mä oon lumipalikka. Mikä snowblockki, mulla ei ole mitään idea, mitä mä sain tuon näin nopea. Shit, aika loppu jo heti. Onni. No, mennään random nurkkaan, katsotaan miten käy. Mitenköhän, muuttukohan tässä niinku semmoiseksi staattiseksi blokiksi, kun oli tarpeeksi kauan paikka? Joo, ei liiku yhtään, niin ees käännä sitä hiiltä, niin se muuttuu pari sekunnin päästä. Okei. Okay. No, you are no a solid snow block. Mä oon niin huonossa paikassa, että saa nähdä miten käy. Mutta... Mäkin on ilmeisesti solid nyt. One seeker, katsotaan, että miten, joskus käy niin, että jos tuo seeker ei osaa hommia tässä alussa, no niin, no saa se heti ensimmäisen tapon. Joskus joutuu ottaa niin hirveän kauas, saa ensimmäisen tapon ja sitten ei ole liian myöhäistä, kun tyyli aikaa 1 minuutti jäljellä. Siitä ei ole nähty, sitä ei ole nähty. Meillä on nyt hyvä, kun meillä on 3 puupalikkaa, me saatiin tästä niin kuin vähän tämmönen oikeen näköinen, kun meillä on 3 normaalia puupalikkaa. Mulla on kaikki niin, ei kun en kerrokaan missä, me... ei, kalmo, nyt jos sä jäät etsijäksi, niin nyt sulla on etulyöntiasema. Niinpä. Ja mun katsojille, mulla on pitkästä aikaa facecami päällä. Mulla ei ole mitään syytä, että miksi mä en ole käyttänyt sitä. Mä oon ollut liian laiska. Mut nyt on. Nyt on käytössä, koska voin. Tää on varmaan vähän tylsää kateltava. Tässä on hyvä lähteä vähän pyörimään pelleilemään. Katso, että missä ne secret pyörii. Nyt tulee hirveä paniikki, saa sut kiinni, kun ne näkee täällä blokkeja liikkuu. Missä on miekankin? Mäkin. Hyvä. No niin, katsotaan. Kyllä mä etin teet, vaikka mä itse en ole seekeri. Kyllä mä löydän vielä jostakin. Okei. Tää on nyt puupalikka, niin se auttaa aika paljon tässä. Katsotaan. Mä nyt kyllä pysyn tämmöisen paikallaan vielä toistaiseksi. Mä haluan voittaa tämän. Siis tää on joku hirveä iso kenttä näköjään. Meinaan, tässä on joku 1/4 kokoisia kenttiä verrattuna tähän mappiin tai karttaan. Niin. Tää on aika iso. Tässä on aika vaikea etsiä mitään. Olis sääks etsijöillä jotain semmoista, että ne pystyy vaan spämmäämään lyöntiä vai onks niillä joku cooldown siinä? Tässä vissi ei ole mitään cooldown, että ne pystyy spämmimään sitä lyöntiä, sen ihan väärin muista. Okei. Hyvä tietää. Katsotaan. Siis mä oon just täällä ympäri koko paikka, mä en ole vielä nähnyt yhtään sellaista niinkö puupalikkaa. Tai mitään vastaavaa tää. Huhhuh. Hei, täällä joku liikkuu. Mut mä en voi lyödä sitä, että mä en ole seeker. No ei se haittaa. Siis missä nää seekerit on? Täällä on kaksi seekerit. Mä en oo nähnyt kumpaakaan vielä. Niin, siis mäkin juoksin täällä ympäri koko paikka ja vieläkään tullut kumpikaan vastaan, että nyt on jo aika eksoottista settiä. Jännä. Katsotaan. Sä oot varmaan täällä pihalla, mä veikkaan. Hetkinen, mä taidan nähdä yhden name tagin. Mä näen ainakin yksien name tagit. Se on pakko olla seekeri, koska näissä propeista ei tuu name tagia. Joo, näköjään. Joo. En liiku. En pysty liikuttaa hiirtäkään. Hei, nyt mä löysin teidät. Se on tulossa itse etsiä kohta. Mä oon ihan varma, että tässä ootte te. Mä oon ihan sata varma. Ollaan me. Mä oon se kaikista vasemman puolin, mä oon susta katsottuna. Tää etsiä ihan innoissaan. Noniin, kato. Se ei tajua tulla päälle. No nyt on jo huono etsiä. Nyt se vai... se missas meidät. Oh god. Ei. Meni. Nää etsijät on sokeit. Nää sokeita, mä löin etsiä, se ei lähde perään. Tai... Tää yksi etsiä vaan huitas vähän tänne päin, mutta se ei osunut kenenkään meistä, niin nyt se luulee, että meistä ei ole mikään niinku... Nää just näitä etsijöitä, että niinku ne saa liian... Tästä meni toinen kenttä. Ei jälänyt johdata sitä tänne. Nyt se... se ei tajun lyödä. Tästä meni niin paljon pärkeä, ei ketään tajun lyödä meitä. No aivan innoisena, katso, että ne saa yhden seekerin lisätä, mutta me ei vaan juokse ympäri, niin ei saa niinku mitään osumaa. Tässä on niinku 3 helppoa, jos ne vaan tajus. Mut tää on aika hyvä, kun me näytetään niin symmetrisiltä. Siis nää on aivan kauheita nää seekerit, ihan oikeesti. Sä et saa tulla ottaa meitä, ennen kuin me ollaan viimeisiä. Se oli se epäreilu. Okei. Mä lähetin nää muut hiderit, koska... Hei, come on, täällä 17 hideria. Ei se nyt niin vaikeeta voi olla. Tää yksi niitä. Vaan afkaa, tää yksi seeker ainakin, tässä meidän edessä. Mä käyn vähän kiusaan sitä. Käy vähän kiusaa sitä. Mä en pysty lyömään, mitä... Okei, se on vissiin, DC-ettänyt tai jotain, koska, tai se lagaa vaan, mä uskon. Tai sitten mulla on joku, en mä tiedä. Voi olla. Koska mä en pysty lyödä sitä, tai mä pystyn lyödä sitä 2 kertaa, ja nekin tuli ihan hirveellä viiveellä, ja mä en pysty lyömään sitä yhtä. Hetkinen, ootko sinä tämä? Mä otan tämän toisen jätkän tuosta. Mä en voi lyödä tätä, ja mitä? Loppukohan tää, mäkään en voi, no niin, nyt mä voin vähän lyödä sua. Mitäköhän tää... Sinä et lähde pakoon, sinä tuut takas tänne, hei! Noi! Helppoa, siis... Mä en oo kauan ehtinyt olla seekerillä, mä sain heti jo 2 tappoa täällä. Mitä nää muut seekerit tekee? Mä koitin tehdä vähän jekku, mutta se oli vähän huono idea. Koska nyt mäkin olen etsiä.
No hyvä, että muuten sanoit, että siinä se kolmas blokki tulee helppo tappo. mä voin lyyä sitä. What is this? Se pari kertaa osuut enää. Jaa, se lagitti. Okei, tää on vähän mielenkiintoinen, että välillä rekisteröinut ja välillä ei. Joo, tai sitten se on joku mekaniikka, mistä me ei tiedetä. Mutta... Voi olla. Mm. Voisiko se muuten olla sitä, että ei voi lyyä, niin ei voi spämmiä joka paikka, se vaan jotenkin huonosti ilmastuna. Mulla ainakin ex-papaallakin se, joo, tässä on pieni tämmönen cool. Okei, se loppuu okay. Nyt ainakin, mutta... Mulla, mä uskon, että toi ex-papaalakki näyttää niin, niin monta leveliä kuin sulla on, niin niin monta kertaa voit lyödä. Ja itse aina regenaa silleen pikkuhiljaa. Aivan, joo, niin ei voi spämmiä niin propuntista vastaan, jos olet koskaan pelannut, niin kaikki avas vaan hakata ihan minne sattuu. Ja... En oo itse asiassa pelannut. Mennäänkö heti uuteen? Mennään heti uuteen. Okay, siinä on heti vieressä äkkiä. 18. Joo. Pick your block. Aitaan saa valita tämän. Joo, blokin. Siis näitä voi valita. No mä ainakin otan salaisuuden. Hetkinen. Homma meni väärä, hupsista. Äkki, eikö hup? Mä en edes tiedä missä mä oon, mutta alkaa ihan... Katsotaan. No niin, sä tulit oikeeseen. Mitä? Mä otin randomilla oikein. No, nyt on jo. No se meni ihan mukavasti. Mä katsot, siinä on yksi blokki, siinä otta startiin. Mä äkkiä hakkasin sen oikealla klikillä, että nyt on pakko onnistua. Nyt mä en edes kerro, että mikä mä olen. Joo, ei ehkä kannata, kun siitä tosiaan kun toista tulee siikkiri, niin se on vähän huonompi asema siinä vaiheessa. Mulla on niin ovela piilo, tää on niinku niin tyhmä, että on ovela. Just sille, että hyppäät sinne mahdollisimman korkealle ja kukaan ei löydy. Ei, kun tää on oikeesti vaan niin tyhmä piilo, että on oikeesti tosi hyvä. Et oo siis, mulla on niinku blokkina vesimelonia tässä, tää ei ole yhtään sellaista, että sä legit vesimelonia tässä kartassa. Mä voin vaan pelaa puhelimella tässä, ketään ei tule löytää mua. Mikä sun blokki on, sen paljasta? No säkin paljastit, mäkin oon vesimelonen. Säkin oot vesimelonen, okei, no nyt toi on mielenkiintoista. Katsotaan sitä. Mua ei löydetä, mä oon siitä aivan sata varma. Mäkin löysin tällaisen hienon paikan, sanotaan, että ainakin sopii tänne, jos ei muuta. Mulla on just se, että mä en sovi tänne yhtään, mutta... sitä ei porukka tajua. Niin? Okay. Mä en nyt liikaa halua paljastaa tätä, mutta eihän tää katto, ei kun ok joo kattominenkin, tai hiirenkin liikuttaminen vaikuttaa. Siitä muuten tietää, että oli hyvä piilopaikka tällä blokilla, kun mä näköjään oli jonkun toisen vesimelonin päällä. Ja, eikä, joku tyyppi tulee pilaamaan mun piilon. Hetkinen, onko se minä? Eikö tässä on joku kirja, tässä on kaksi kirjahyllyä. Okei, joo, ja mä menin yhden vesimelonin päälle. Mä ajattelin, okei, sitten mä ajattelin, mitä ihmet, sehän liikkuu yli jonkun minuutin päästä. Tässä yksi kirjahylly tuli tänne näin ja... I bookshelf kirjoitti joku chatti. So am I. Oho. No niin, nyt tuli miekka. No niin. Mulla ei näy tuota aikaa tuossa oikealle jostakin syystä sitä seeker sieltä vastaavaa. Mikä tää keksijuttu on tää Paulinen? Katsotaan. Mulla ei näköistä käsi, mutta mä en itekään tiedä. Joskus on tullut se, mutta mä en voinut tehdä sillä yhtään mitään. Aika jännä. Se on kyllä aika mielenkiintoinen. I know to hide. I know to hide, okei. English good. Kun on slaavi-englantia. Kyllä. I know to hide. Ei kun se on saksalainen. Aivan, oho, hei katso, kun mä hakkaan hideria. Se hideria ei voi tehdä okei, ehkä se voi. Okei, bad idea. No, I am dead. You did, son. No kyllä mun mielestä on mukavampi olla siikkeri. Vereareju. Vereareju. Englantia. English, please. Eam-up. Eam-up, guys. Syvä huokaus. Kyllä. Mutta ainakin ne yrittää. Se on parempi, että ne yrittää puhua englantia kuin sitten CS ja LOLissa venäläiset ja puolueet. Joo, se on. Se on kyllä aika ikävää. Myönnetään. Ne ei edes, niin kuin edes yritä. Mieluummin vähän rikkinäistä englantia kuin sitä, mikä ei ymmärrä kukaan muu. Niinpä. Se on kyllä harvinaisen totta. Harvinaisen oikeassa olet tuossa. Mä täällä, heti tuli ensimmäinen blokki, tai sain tapettua täällä, kun seekeriksi pääsin, mutta nyt alkaa menemään paljon vaikeammaksi tämä homma. Okay, eli pelkästään F5 painaminenkin tekee musta visiblen. Eikä se tee, paitsi jos sä, niin, siis sä oot solid blokkina. Mulla ainakin tulee tuohon tommonen visi... Miksi mä en muuten ole solid blokki? Oot sä jutun päällä, mikä ei mahdollista sitä? En, mä oon ihan... ruohon päällä. Okei. Okay. Aika jännä, kun niin on... Joskus mulla itellä on käynyt sama, että se ei muuttunut solid blokiksi, jos siinä on ollut jotakin siinä alapuolella, mutta se en tiedä, mikä pitää olla. Ja toi muutenkin toi visible melon näkyy mulla pelkästään silloin, kun mä katson edestäpäin F5:llä. Okei. Okay. Aika jännä. Koska jos mä katson takaa päin F5, niin sitä ei näy. Ja jos mä katson niinku ihan normaali first person,
niin silloinkaan se ei näy. Mut sitten kun mä katson edestäpäin F5, niin sit lukee, että Visible Melon. Aika hieno sit toimi. Jep, mut tää on niinku niin ovella. Mä voin vähän kertoa, mä oon niinku täällä ihan pihalla. Ihan pihalla, siis mä itseasiassa tulin katsomaan tätä pihaa äsken. Mä juoksin täällä, mutta mä en näe mitä vesimelonia täällä. Ootko sä jo kiinniottaja? Mä oon kiinniottaja. Ah, okei. Okay. Kato, kun mä oon ihan tämmöses niinku seassa täällä. Katsotaan. No niin, nyt tänne tulee joku etsiä. Oh god, oh god, oh god, oh god, oh god! En oo minä näköisesti. Ai ei ole. Ah, se ei löydä mua! Se ei, se ei varmaan nähnyt mua. Mä en tiedä, mä en uskalla. No niin, nyt joku tulee ihan sua. Hetkinen. Mitä? Mä en nähnyt sua, mä en nähnyt sua. That was a mistake, mä olisin nähnyt sua. Mä katsoin sinne ihan toiseen suuntaan. Sä tulit ihan suoraan mua kohti, mä olin ihan varma, että... En oikeesti nähnyt. Ha. Mä olin ihan sata varma, että sä huomasit, mutta eikö se ollut ovella piilo? No oli kyllä, siis mä katsoin, mikä mua löi. Mä katsoin alaspäin, ihan sellainen vesimiloni juoksee sen suoraan jalkojen kautta, että mitä? Toi oli aika, niin kuin mä tiesin, että kaikki lähtee hakemaan tuolta sisältä piilopaikkaa, niin ketään ei varmaan tajua, että mä menen pihalle. Nyt mä vaan juoksen tässä 130 sekuntia ja toivon, että et sä saa oukaan. Enkö saa, nyt tulee toinen haideri. Oi. Kyllä te olisitte varmaan löytänyt, mutta jos mä olisin vaan pysynyt paikallaan, en mä tiedä. Mä ei varmaan maastouduin aika hyvin. Sä olit siis, ei sitä nähnyt kaukaa, sä olit just silleen, miten sanois, sellaisen jutun alla, siis kun tulee sellainen pudotus tai vastaan, mitä ei kaukaa näe, niin ei sitä blokkia nähnyt mitenkään sieltä. Olis pitänyt ihan tietää. Mä olin sen vähän niin kuin alaspäin, mä olin yhden blokin alempana kuin tää normitaso, tai niin kuin tää korkeus, ja sitten vielä siinä oli sitä ruohoakin edessä. Vesimielu oli suoraan ruohikossa, ei yhtään epäilyttävää. Mut hei, sä voit nyt vaikka lopetella tämän videon, koska sä löysit minut, vaikka olin ovelassa piilossa. Okei, joo, no meikäpä läinen voi sitten lopeltua sen tämän videon, joten kiitoksia tosiaan teille kaikille, että katsoitte tämän hienon videon. Muistakaa jättää sitä tykkästä tai kommenttia tai kenties jopa molempia, jos teillä jotakin hienoa sanottavaa on tai pidit tästä videosta. Ja käykää tsekkaamassa Masterin kanavassa tästä, jos te ette sitä vielä ole tehneet. Linkkihän siihen löytyy tästä videon kuvauksesta. Sama täällä päin, jos olette mun katsoja, niin Glyfin kanavalle linkki deskissä. Mutta joo, ei mulla itsellä mitään sen kummempaa. Onko sulla? Ei mullakaan, että. Okei, no sehän voi sitten tässä olla tällä kertaa, joten se on moro. Moi.